Sinä kirjoitit sen väärin, sinä kirjoitit sen väärin. Katsokaa mitä löysin. Loistavan paikan perseseksi kerhollemme. Jäämää! Voisikohan sieltä saada jotain syötävääkin? Voi karhu. Karhu. Mä en pääse siitä yli. Se on Nalle aina ikuisesti. Nalle hyvä, karhu paha. Me opettiin tää jo siinä toisessa pelissä. Flashback. Nalle kuulostaa semmoiselta, että tämän kanssa saatan päästä ja lapseni leikkimään, mutta karhu. Anyway, mikäs on mun nimi? Francisco. Olen aina halunnut päästä Franklinin kerhoon jäseneksi. Siellä aina riidellä ja huudetaan. Alkulämmittely! Franklin on buff. Ihan jäätävät tykit sen kädet ja jalas. Se on reenannut. Se purkaa kiukkunsa aina niinku salilla ja se ei oo skipannut mitään päiviä. Pääpäivän paitsi se on niin tyhmäs. Fyysistä voimaa on, mut henkistä senkin vähemmän. Eikä me tsekata mitä pelejä täällä on. Teltta. Siellä on Allen striptease show. Mites tämä epämääräinen kasa kiviä, jota voimme heittää naapuruston ikkunoihin? Hei, minä tässä, Majava. Kaikki kehuvat aina mielikuvitustani, mutta olen hyvä melkein kaikessa. Me olemme merirosvoja, joten tarvitsemme tätä. Miks et sä oon leikkinyt tätä niinku niitten muitten kanssa? Näitä hiiriä vaan rääkänny. Mutta tämähän menee selvästi tänne, koska värit menevät yhteen. Jatka vaan! Niin sanoo järki päässäni. Tuossa on aika paljon mustia arkkuja tuossa alhaalla, että sitten kun mä saan aina kaikki kerran, niin täyttyyköhän yksi. Wow. Joo, tää tulee kestää vähän aikaa. Tästä tuli ihan vitu hankala vikalla tasolla. Pirullinen, okei. Okay. Myrsky ja vilväys! No jännityksellä odotamme Majavan pirullisia pelejä. Leikitäänkö eripukkiin, mut putoo hampaat suusta. Varo tuota tappavaa myrkyllistä merikäärmettä. Helkkari sentää. Tuohan syö pienen hiiriparan. Ja tämä on nyt sitä pirullisuutta nyt vissiin. Tää on nyt hardcore taso. Ihan vittuna käärmeitä ja trompeja ja kaikki, joka haluu tappaa hiiren. Oispa tässä joku kuolin animaatio. Niinku come on. Käärme vaan sanoo, että mene uppoon! Tuo ääni tarkoittaa vain yhtä asiaa. Presidentti Urho Kekkonen on kuollut. Tämä on sama leikki. Mä luulen, että tää lampi on eri leikki kuin tää kivileikki. Eipä ollut. Oho! Hei! Tämä nyt oli kyllä aivan selkeä maakuoppa oli tämä tässä. Et sinä nyt voi sitäkin tulla omimaan helvetin Majava. Et joo, tää on mun maakuoppani. Oi. Metamorfoosi. Tästä se Kafka puhu. Älä mee Nallen luo, joudut askartelemaan jotain paskoja helminauhoja. Hei, tule sisään. Teen ystävyyskoruja. Kivaa, eikö vain? Riippuu sit kuin hauskaa tää on. Jahas, ja nyt autamme karhua rakentamaan New Age hiilausroskaa, jota hän aikoo myydä markkinoilla liian kalliiseen hintaan. Oi, minut on valjastettu skämmiin. Minut on valjastettu skämmin työkaluksi. Mä olen nyt Nallen hikipojas tekemään tämmösiä nollapalkalla. Ei ole kusi taukoja, emmekä pysähdy syömään. Tää musiikki sopi ihan täydellisesti. Miksi tää on Nallen juttu? Mä aina ajattelin, että Nalle on alfoin näistä kaikista, mutta kai hänellä on tämmönen mielenvikainen puoli. Yeah. Hei. Mua lapsena häiritti se, kuinka saatanan pässi toi Franklin on. Loistotyötä. Totta kai se on se juttu, että Franklin mokaa, jotta se voi oppia opetuksen, jotta se oppi voidaan välittää katsojille, eli lapsille. Totta kai se on se juttu, mutta kun minä olin lapsi ja katsoin sitä, niin mua aina ärsytti, kuinka pässi Franklin on. Mä aina big brainillä niin tajusin, että Franklin teki väärin ja vitutti, kun Tismalle. Mä olin semmonen korkean intellektuaalin lapsi. Tismalle!
kuolee. Ei sun taikke koko ajan kommentoida. Ääni koko ajan kommentoi, niinku koko ajan lähettää selkään saatan, että meneekö oikein. Virheitä ei saa olla. Mun pitää myydä näitä tukkukaupalla seuraavilla syysmarkkinoilla, tai olen perikadossa. Yeah. Tykkään myös siitä, että Nalle on ottanut vaatteet pois tähän hänen viralliseen koulukuvaansa. Kolikkojen kerääminen on hauskaa, eikö vain? Joo, jos niin voi ostaa vaikka karkkia kaupassa, niin totta kai. Puhutte asiaa. Jos haluat printata merkkisi, klikkaa printerinäppäintä tältä alhaalta. Pyydä ensin lupa aikuisilta. Leikin täällä sauna. Hei, täällä on niitä ihan oikeet Franklin-hahmoja. Mä pelkäsin, että täältä tulee hiiriä. Franklinin kaikki frendeine on ajautunut erilleen niin kuin sisäisen riitelyn ja ulkomusiikillisten erimielisyyksien vuoksi, että hän on kaikki perustanut omat pikkukerhonsa leikkiäkseen random hiiriarmadan kanssa. Vähän Kanada-propagandaa täällä näin, että älkää unohtako, kenen vallan alla olette eläimet, kenelle maksatte verot. Nalle! Nalle, tule alas sieltä! Nalle! Vittu, kuin nopeet olette! Antakaa mun koskee teihin! Näillä voimme tehdä ihan omat kanin korvat. Tai joku paskase pahvihatu. Ja näillä virallisilla Franklin-lipukkeilla saa ilmaisen eutanasian. Me mennään tänne etanan kaivauksille. Tämä on kuulemma. Tätä Susse mulla mainosti, että tää on hirmu hauska. Heipä hei! Pidätkö tapiosta? Laatikkoni on täynnä luita. Tämä on kyllä täynnä kissan paskaa. Kai se on noin veri ja elimet, jotka tuossa läiskähtelee. Archaeopteryx tarkoittaa muinaista siipeä. Tämähän meni yllättäen silleen hyvin, hyvin specific opettavaiseksi. Ei Majava kertonut niinku yksityiskohtia maailmanhistorian merirosvoista ja ei Nalle rubennut kertomaan sulle, mitä kaikkia skämmejä se on onnistunut tekemään. Johtopäätös, tekijät tykkäs dinosauruksista eikä paljon muusta. Euploshalus. Sulla on sephalus auki. Plesiosaurus. Plesiosaurukset munivat hiekkaan, kuten kilpikonnatkin. Niin, Franklin. Sun mutsis munisut hiekkaa. Tiedemiehet pitävät Troodonia yhtenä älykkäimmistä dinosauruksista. Miten sä päättelet ton? Troodon ja sä niinku vastas ylioppilasta, mutta nää muut dinosaurukset, nää oli tyhmiä kuin saappaat. Niinku, miten sä päättelet ton? Niinku vaan luista ja jäänteistä. Sä et ollut paikaa, sä et voi millään tietää, mitä se teki. Avaas vähän tätä väitettä, nyt debunkataan tiedemieheen. Kerhotalopelissä. Miten me päädyttiin tämmöiseen tieteelliseen debaattiin Franklin-pelissä? Laatikkoni on täynnä luita. Ei ole ihan naurunaihe. Ei ole ihan naurunaihe. Ei ole. Etanille ei ole luurankoja lainkaan. Mä voisin vaan ottaa sen käteen ja näin niinku murskata tosta noin ja kukaan ei sanois mitään. Kasveja syövä stegoseras oli tosi paksu. No hei, tästä oli opettavainen striimi. Tästä oli opettavainen striimi. Minäkin opin asioita dinosauruksista, mitä en koskaan tiennyt. Se on komea luu. Se on komea luu. Hauku mua. Iintoisaa. Sanoit, että mä olen paska. Iintoisaa. Se ei mene selkeästi tohon. Sanoit, että mä olen huono. Mitäs arvelet? No, kelpaa. Tiedän tuon äänen. Se tarkoittaa, että hei vaan! Etsin valokuvia, jotka otin kerhotalon parin vaihtonaamiaisissa. Enkä enää tiedä, kuka on kuka. Heititpä vaikee heti. Kuka se on? Laukaisu! Franklin kuvittelee olevansa astronautti! Kuvittelee! Jokin on vielä vinossa, mutta mikä? Munan koko. Trollfeisemykke tulla! Tuo on tosi hieno. Vähän nänni vääntyy tästä näin. Se on etana! Kani tapansa mukaan taas dissaa vähän Franklinia. Kauhean passiivis-aggressiivinen ystävä. Koko ajan pitää heittää Franklinia kohtaan vähän shadyä.
toisaalta se kyllä perseilee niin paljon, se on riidoissa aina kaikkien kanssa joka jaksossa, niin se on aika mielenkiintoista silloin aina yhtään frendejä jäljellä. Et luulisi näittekin jo huomaamaan, että Franklin on aika toksinen tyyppi, varsinkin Majava. Kun Franklin tuli pelaa hänen videopelinsä läpi silloin, kun hän on itse asioillaan, niin se on ihan kamala jakso. Itteni vitutti se niin pienenä, niin kun Franklin vaan tuli Majavan kämpille, että moro, mitäs täällä? No Majava on muualla, mutta haluatko tulla sisään odottaa? No totta kai, ja Franklin meni pelaamaan Majavan videopelin läpi, koska hän oli addiktoitunut siihen peliin. Niinku aika fucked up, relatable, mutta fucked up. Miten? Minkä takia sä oot muuttanut ikkunankin kokoa sun cosplayt varten? Nyt on kyllä omistautunut. Muistan sen jakson, jos Franklin ja kaverit keksi lempinimiä toiselle, ja sitten Nalle ei tykännyt siitä, että sitä sanottiin herkuks. Miksi ne sanoo sitä herkuks? Jos tyhmän sanominen kielletään, ei saa ketään sanoa tyhmäksi, tai kenenkään älykkyyttä ei saa kyseenalaistaa, niin sitten kyllä yhteiskunta palaa, sen mä sano. Koska maailmassa on aika paljon tyhmiä ihmisiä, joita haluan sanoa tyhmiksi. Piikkisika on pukeutunut ritariksi. Kuka? Se on sitten enää Final Countdown. Se on enää viimeinen vika bossi jäljellä, kun itse Franklinin puheille on mentävä tsekkaamaan hänen aikaansaannoksensa tähän puuhapäivän ohjelmistoon. Let's go! Hei! Olen matkalla tekemään vitusti julisteita kerhotaloon. Voit tehdä millaisen julisteen haluat. Anna mielikuvituksesi laukata vapaasti. Nyt saadaan tehty joku hauska, hervoton kohtaus, jossa pistämme Franklinin ystävineen tilanteeseen, jossa heitä ei todellakaan olla nähty televisiosarjassa. Miksi täällä on vittu? No täällä nyt on hirvi. Voitko tehdä yhden minullekin? Täällä huoneessa on nyt hirvi. Täällä on nyt hirvi. Sateenkaariyhteisö. Vastaan vihreä, kärpäsiä syövä heteromies. Nalleen uskomattomat seikkailut. Nalle kohtaa in real life dinosauruksia ja on silleen, että no mitä vittua. Karhu kysyy dinosaurusystäviltä, että oletteko enemmän jenkkifutis vai eurooppafutis tyyppejä. Mutta mestari etsivä Dimmu dinosaurus, hän on tullut vaan selvittämään Etanan mystistä katoamista, josta isä kilpikonna ei osaa mitään kertoa. Pölle pöllii pupun pyörää. Noin. Nalle löytää uuden isänsä. Noin, siinä on taas sketsi. Kettu testaa Franklinin äidin rintalihaksia, niin kuin silleen, että Franklinin mutsi on silleen, että no niin, lyö mua. Ja Franklinin isä koskee. Joo, joo, jutut. Wow, se on paras! Se on. Tervetuloa kerhotaloomme. Me ollaan done. Me ollaan vähän niinku done. Toivottavasti sinulla oli hauskaa kerhotalossa. Tietysti oli. Rakastan sinua tilaa. Kattavan.